Ponetenskan, sieltä nyt saapuva Ponetenskan, sain kuulla simmotti. Massu, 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 massu vaste, kylki, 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 kylkee vaste. Peffa, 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 peffa vaste, sain kuulla simmotti. Sieltä nyt saapuva Ponetenskan, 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 sieltä nyt saapuva Ponetenskan, sain kuulla simmotti. Massu, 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 massu vaste, kylki, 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 kylkee vaste. Peffa, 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 peffa vaste, sain kuulla simmotti. Sieltä nyt saapuva Ponetenskan, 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 sieltä nyt saapuva Ponetenskan, sain kuulla simmotti. Massu, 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 massu vaste, kylki, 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 kylkee vaste. Peffa, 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 peffa vaste, sain kuulla simmotti. Sieltä nyt saapuva Ponetenskan, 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 sieltä nyt saapuva Ponetenskan, sain kuulla simmotti. Massu, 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 massu vaste, kylki, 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 kylkee vaste. Peffa, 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 peffa vaste, sain kuulla simmotti. Alkaa mukana! Saapuva Ponetenskan, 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 sieltä nyt saapuva Ponetenskan, sain kuulla simmotti. Massu, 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 massu vaste, kylki, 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 kylkee vaste. Peffa, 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 peffa vaste, sain kuulla simmotti. Sieltä nyt saapuva Ponetenskan, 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 sieltä nyt saapuva Ponetenskan, sain kuulla simmotti. Massu, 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 massu vaste, kylki, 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 kylkee vaste. Peffa, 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 peffa vaste, sain kuulla simmotti. Sieltä nyt saapuva Ponetenskan, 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 sieltä nyt saapuva Ponetenskan, sain kuulla simmotti. Massu, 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 massu vaste, kylki, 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 kylkee vaste. Peffa, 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 peffa vaste, sain kuulla simmotti. Sieltä nyt saapuva Ponetenskan, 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 sieltä nyt saapuva Ponetenskan, sain kuulla simmotti. Massu, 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 massu vaste, kylki, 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 kylkee vaste. Peffa, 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 peffa vaste, sain kuulla simmotti. Ja kerran vielä! Ponetenskan, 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 sieltä nyt saapuva Ponetenskan, sain kuulla simmotti. Massu, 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 massu vaste, kylki, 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 kylkee vaste. Peffa, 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 peffa vaste, sain kuulla simmotti. Loistava suoritus! Ette usko, kuin someen näköistä oli täältä korkealta katella. Ja olemmehan juuri suorittaneet epävirallisen